Maakallio otti tämän asian esille, kun aloitti itse valmistautumisen legendaarisen Mansaarin kilpailuun, josta alkoi oikeastaan sitten tämän kilpailun suunnittelu. Hän on meidän aktiivikuljettaja, aloittanut juniorina minimotolla, sen jälkeen siirtynyt ratamoottoripyöräilyn RR-puolella. Ja kun hän aloitti sitten Mansaari-projektin ja näki niitä puitteita, että minkälaisilla katuradoilla siellä kilpaillaan, niin siitä hän ymmärtääkseni idean sai. Myös Imatran puitteet ihan täysin vastaa niitä puitteita jo nykyisellään, missä Euroopassa ajetaan. Kansainvälisestä Roseisin sarjasta järjestäjät Saksasta antamaan meille vähän asiantuntija-apua. Siitä sitten edettiin niin kuin kaupungin kanssa, koska myös Imatran kaupungilla on ollut intressiä tämmöisen kilpailun saamiseksi. Ja Juha Kallion asiantuntijuus siinä kohdassa painaa just siitä syystä, että kun hän on itse selkeän kilpailemassa ja keskustellut muiden kuljettajien kanssa, että olisivat halukkaita tänne tulemaan ja Imatra haluttaisiin takaisin kilpailujärjestäjäksi. We'll be right back.